No niin, seuraavaksi puhuu Antti Jussi Hirsimäki. Se on myös sekaantunut tähän Suomen Sisun Etelä-Pohjanmaan piiriin. Se on meidän rahastonhoitaja. Antti Jussilla on verbaalinen taito aivan loistava, että mä uskon, että sillä lailla saadaan mielenkiintoinen puhe tai asia kuulla, mitä hänellä on niin kuin sydämen päällä. No niin, tuu tänne vaan. No niin, tervehdys vai kaikille. Tuli esiteltyäkin ja Juha käytti vähän tällaista valtamedian tyyliä, että tässä ei ollut oikein totuuden pohjaa näissä sen jorinoisuutta, niin mäkin nyt olen ensimmäistä kertaa mitä puhetta pitämässä ja mut on viety kaikista puheista nyt pohja. Nämä on kaikki kerrottu. Mä pyrin välttämään, että mä en oikein paljon toistaisi samoja juttuja, mitä kaikki puhujat on pitänyt. Mutta niin, lähdetään sellaista liikenteeseen, että varmaan suurin osa täältä tuntee, kuka on Abdirahim Fusu Hussein, keskustapolitiikko, entinen kepulainen. Hänhän nimitti mut uudeksi vaalipäällikökseenkin jopa. Ja olin tällaisessa, vanhempien kutsumana, koska eivät itse uskaltaneet mennä väliin, kun hänet oli pyydetty puhumaan islamista ja monikulttuurisuudesta nuorisotiloihin alavudelle. Ja vanhemmat oli kovin huolestuneita siitä, että minkälaista huttua tämä heittää tämä Husu. Ja mä lupauduin heti lähtemään, mun mielestä aivan ok ja todella hyvä homma, vaikka mä oon alavudelta, mutta alavuus kuuluu Etelä-Pohjanmaahan. Ja sehän oli just sitä, mitä kaikki pelkäsi. No, Husu näki meidät, että meitä meni sinne tällainen kriittinen porukka ja hän löi heti avauspuheenvuorossaan pakin päälle, että hän ei tiedä islamista yhtään mitään. Ja mutta lähdetään siitä, mitä se kertoo. Eli esimerkiksi hänen mielestään ääri-islamia kannatti 1%. Jos sitä 1% ajattelua 1,6 miljardista muslimista, niin se on 16 miljoonaa. Elikkä 16 miljoonaa muslimia pitää 1,6 miljardia kuses. Niin kuka helvetti näitä uskoo? Kuka näitä lukuja keksii? Ei tällaisi ole enää mitään järkeä. Hän syyllisti, että somalit on työttömiä meidän takia, kun me ei palkata niitä. No, mä oon yrittäjä, mutta on yksikään somali hakenut ikinä työpaikkaa. Mä en ole yhdelläkään työpaikalla nähnyt yhtäkään somalia. Niin kuin rakennustyömaalla. No, Husun kanssa päästiin tosi sopuun. Toki hän oli kovin suuttunut, koska seuraava Facebook-päivitys kertoi, että Suomi on täynnä metsää ja maata ja järviä, että me voitais tänne ottaa vaikka 1 000 000 pakolaista ja myydä heille kaikki. Ja toinen tapaus tuli sitten, taas vanhemmat otti minuun yhteyttä, että oli ala-asteella käyty suomalainen pappi Seinäjoelta Nurmon kappeliseurakunnasta turvapaikan hakijan kanssa keskustelemassa kouluilla. Ja vanhemmille ei ole ilmoitettu yhtään mitään. Ei mitään ennakkoilmoitusta. Ja kun puhutaan sellaista asiasta, että meillä on varmaan Etelä-Pohjanmaan Suomen uskovaisin maakunta. Ja jopa aamun avauksista tulee ilmoittaa etukäteen. Niin kuinka voi olla mahdollista, että täällä voidaan silti viedä turvapaikanhakija ilman mitään ilmoitusta puhumaan lapsille ja nuorille sillä perusteella, että tämä pappi luottaa häneen? Millä me vanhemmat voidaan tietää, voiko häneen luottaa? Ei me tiedetä mitään hänen taustoistaan, eikä tiedä tämä pappikaan. Ei kukaan tiedä, vaikka Nerk niin väittääkin, joka tuli ilmi tässä.
minkä takia hän kuulemma on puhunut maantiedosta. Koulussa on mun käsittääkseni maantiedon opettaja, joka kertoo maantiedosta. Rankasta pakomatkasta hän oli myös kertonut läpi turvallisen Euroopan. Mä en tiedä, kuinka se on rankka. Sinne tuli ilmi sitten, oli myöhemmin tämän turvapaikanhakijan kanssa keskustelemassa kameroiden läsnä ollessa, että tässä nyt samainen ihminen kuvaa tätäkin tilaisuutta. Ja mun mielestä se paljastui ihan ok tyypiksi. Ainut vika, minkä mä näin siinä, että hän oli muslimi. Mulla on aika suuri antipatia niitä kohtaan, mutta hän kertoi aika niin sanottuja pysäyttäviä tietoja. Toki itse tiedän ne asiat ja varmaan suurin osa täällä olijoistakin tietää nämä kaikki asiat jo ennestänsä, mutta nyt ne sai kuulla sellaiselta ihmiseltä, joka elää vastaanottokeskuksessa. Ja hänen kertovan mukaan Suomessa olevissa vastaanottokeskuksissa noin 10% on sellaisia, jotka tarvitsevat oikeasti apua ja ovat aitoja hätää kärsiviä. Eli nämä 90% sitten, jotka jää jäljelle, niin on pääasiassa näitä elintasopakolaisia ja diskoläpsyttelijöitä. Kun kysyin häneltä, että hänen kotimaansa on Irak, että kun siellä on niitä turvallisia alueita, mihin ei ole oikeastaan mitään hätää, hän ei tietenkään ollut sellaiselta alueelta. Eikä oikein osannut selittää, että kuinka hän päätyi tänne 10 000 kilometrin päähän Seinäjoelle kanssa sitten. Mutta kysyin siitä, että paljonko siellä on ihmisiä, jotka kannustaa tätä tai kuuluu ääriryhmittymiin tai kannattaa heidän mielipiteitään, niin HUSU vastaus on ollut mulle se 1%, niin tämä turvapaikanhakija antoi vähän radikaalimman luvun, eli 30%. Mutta täytyy sanoa, että jos 30% valtiosta kannattaa tiettyä ryhmittymää tai tiettyä uskontosuuntausta, joka aiheuttaa helvetillisesti ongelmia, niin kyllä pitää ihmetellä, että kuinka se 70% ei pysty panemaan vastaan sille 30%. Ja kysyinkin häneltä, että mitä helvettiä sinä täällä teet? Eikö siellä pitäisi olla puolustamassa niitä naisia ja lapsia? Ja Aaron, joka minulla oli tulkkina, joka on myös maahanmuuttaja, kertoi hänelle siitä, että meillä on täällä ollut miehet puolustamassa. Ne on ollut se viimeinen linja ennen naisia ja lapsia. Eihän tuollaiset asiat, ei ne selviä sillä, että miehet lähtee pakoon, jättää naiset ja lapset. Ne on käpykaartilaisia, joka ainut. Näillä asioilla ei ratkaista mitään, me tehdään hirveät massan siirrot tänne. Ei me voiteta, me ainoastaan hävitään. Ja se häviää siellä kotimaassakin. Ei ne naiset ja lapset voi mitään. Miehet on kaikki täällä. Ja näistä sitten kun kysyin, kun oli nämä uuden vuoden tapahtumat, Taharus Kamae. Kun mä en ole ikinä nähnyt, että muslimiyhteisössä tuomitsisi näitä tekoja. Eikä hänkään oikein ollut niitä nähnyt, että niitä olisi kukaan se laajemmin tuominnut. Ja hän tuomitsee kuulemma itse ja on puhunutkin niistä omassa vastaanottokeskuksessaan, mutta ei saa kovin paljoa kannatusta. No, esitin kysymyksen, että no kuinka paljon saat kannatusta, niin ei oikein saanut vastata, että no montako teitä on siellä vastaanottokeskuksessa. Heitä oli sillä hetkellä 120.
Ja siitä 120 vain yksi puhui näiden asioiden puolesta. Eli se kannatus oli todella pientä. Hän kannusti itse itseään, ei kukaan muu. Ja kun kysyin näistä hänen kotimaansa ongelmista, että mistä ne johtuu, niin heillä on kuulemma erimielisyyksiä Irakissa. No, siitä esitin jatkokysymyksen hänelle, että mahtaisiko nämä johtua siitä islamista, nämä erimielisyydet. Hän tietenkin myös, että siitä ne taitaa johtua. Mutta ongelmana ei kuulemma ole islam, vaan muslimi. Mä en oikein tiedä, mikä ero siinä on näillä tapahtumilla, mutta näin se on. Ehkä tällaisia turvapaikanhakijoita tarvittaisiin enemmän puhumaan sitten näistä oikeista ongelmista ja mitä siellä tapahtuu siellä vastaanottokeskuksen sisällä. Hän osasi itse kuitenkin tiedostaa ne ongelmat, mitä tämä islam tuo tullessaan ja mitä muslimit tuo tullessaan. Aivan ympäri Euroopan, niin Suomi on ainut, mikä näiden ongelmien ääressä painii. Ja eniten mua ärsyttää tässä se, että tämä on evankelis-luterilainen pappi, joka näitä vie. Pappi on tiennyt nämä asiat. Toki tämä muslimi, joka kertoo, että tai turvapaikanhakija, että mitä kaikkia heillä on siellä, niin hän on kertonut poliiseille näistä ja ilmeisesti pidätyksiä on tehty näiden asioiden takia. Mutta en ymmärrä minkä takia, mitä pahaa vaatii tapahtuvan, että evankelis-luterilainen pappi tulee kertomaan nämä asiat, joka on tiennyt tämä vuoden vaihteesta asti. Ei meille ole näistä kukaan kertonut. No, Henna Salo laittoi mulle viestin, että kyllä me ollaan kerrottu, että me ollaan kouluissa kerrottu. Minkä takia niitä lapsille on kerrottu? Miksi ne tulee meille aikuisille kertomaan? Järjestää tällaisen tilaisuuden ja tulee meille kertomaan. Mikä se on se todellisuus? Mutta kun on joku ihme taika, että meitä pitää yrittää pitää kuplassa ja jotkut idiootit siellä pysyykin. Tämä aiheuttaa sen ongelman, että kun minuun ottaa nämä vanhemmat yhteyttä, jotka ei uskalla puuttua. Tätä asiaa on sivuttu jo useamman kerran tässä tilaisuudessa. Että kun ei uskalleta, pelätään niitä leimoja. Mä itseäni ei kiinnosta pätkän vertaa nämä leimat. Muhun saa lyödä niin paljon leimoja kuin haluaa. Mutta kun ajattelee, minkälaisen vastakkainasettelun tämä tekee Suomen kansalle, kun ei uskalleta puuttua. Ja kun miettii vielä sen seikan, että kun kohteena on omat lapset, niin siinäkään kohtaa ei kukaan uskalla puuttua eikä mennä väliin. Niin minun mielestä se on erittäin suuri ongelma. Minä teen itse omien lapseni eteen mitä tahansa. Mutta ymmärrän täysin, että joillain vanhemmilla se on työpaikasta kiinni. Pitää ajatella tulevaisuus, mutta pitää ajatella myös se hetki, missä eletään. Itse ajattelen tällä hetkellä lasten tulevaisuutta. Tämänkaltainen Suomi, mihinkä tämä on menossa, niin en mä halua jättää mun lapsille tällaista Suomea. Meillä on mielipiteet on kielletty ja viimeksi viime viikolla sisulaiset tuomittiin ajatusrikollisuudesta. Ja onko tämä sitä? Mä oon ollut 80-luvulla pieni poika, mutta en muista ainakaan 80-90-luvulta, että erilainen mielipide on ollut rikollista tai tuomittavaa, että menetä työsi tai luottamustoimesi. Nyt tilanne on tämä. Suomessa pelätään maahanmuuttoa, ei saa mainita kriittisessä nimessä. Joo, saa mainita, mutta kaikki ei uskalla. Tämä on oikeasti pelottava tilanne. Kuka haluaa tämän jatkua? Me ollaan järjestetty tällainen tilaisuus. Mä olen ylpeä joka ainoasta, joka täällä on paikalla. Tämä on todella hienoa ja toivottavasti nämä leviää netin kautta mahdollisimman kauas. Ja pyydänkin jokaista, että jos teihin ottaa joku vanhempi yhteyttä, että voitteko puuttua, jos kun he eivät itse uskalla.
menkää näihin tilaisuuksiin ja lyökää kapuloita rattaisi. Nämä asiat tarvitsee kasvoja ja nimiä taakse. Ei mitään anonyymiä Facebook-profiileja, vanhojen uutisten levittelyjä. Tarvii aitoja ihmisiä, aitoja nimiä. Tapellaan tää Suomi meille takaisin. Vaatii se mitä tahansa. Tämä ei ole sitä Suomea, mitä minä haluan katsella lopun elämään tai jättää lapsille. Kiitoksia teille oikein paljon, jotka olette olleet paikalla.